Kaiken. Aa, kaikenko Merlin? Ei, en kaikkea. Minä myönnän, etten tiennyt kuka on tulossa, vaan kuten näet, pystyi laskemaan aivan oikean paikan. Olette kovin viisas, sir. Niin, vaan eipä söritellä. Pelkkä Merlin riittää. Ja nyt sakolla sokeria. Oi, mielelläni. Kiitos. Siirrä. Sokeri, sokeri. No, muista tapasi vieraat ensin. Noin, sano kun, poikaseni. Kun. Oletko saanut koulutusta? Oi, kyllä. Asiakantajaksi opiskelen taistelua, liekkailua ja turnajaisia ja ratsastusta. Vai niin, sillä lailla hienoa. Ei, tarkoitan oikeaa koulutusta, matematiikkaa, historiaa, biologiaa, luonnontieteitä, kieliä, latinaa, ranskaa. Paha, kun, pahu, sentä, kun. Rasittamat aika-asia. Poika, sinä et voi. Ei voi kasvaa ilman kunnon koulutusta. Enpä kai, sir. Merlin. Joten minusta tulee opettajasi. Mutta minua tarvitaan linnassa, keittiössä. No hyvä on sitten. Pakataan ja matkaan. Katso, tämä on hauskaa.